Paloniitty Oyltä saat kaikki tarvittavat kiinteistöjen tutkimukset ja mittaukset. Teemme töitä vastaavien mestareiden, projektipäälliköiden ja kiinteistöpäälliköiden kanssa. Meidän tehtävämme on varmistaa puolueettomasti, että rakennukset pysyvät turvallisina käyttäjilleen. Meiltä löytyy apu vaativampaankin kohteeseen. Saat tietää tarkalleen, mitä kiinteistöllesi kuuluu. Kun rakennus on terveellinen ja turvallinen käyttää, sen arvo säilyy parhaiten. Perheyrityksessämme terveellisen rakentamisen asiantuntemus siirtyy isältä pojalle. Keskeinen tavoite on rakennusten säilyminen sukupolvelta toiselle. Panostammekin puolueettomaan tutkimukseen ja tietenkin lausuntoihin. Varmistamme, että meidän kalusto on ajantasaista ja alan huippua. Näin saadaan tarkat tulokset analysoitavaksi. Tahtotila on jakaa asiantuntemusta myös muille. Paloniitty-opisto järjestääkin eri alan teemakoulutuksia alan ammattilaisille. Paloniitty Oy. Mittaa ja ymmärrä.